Joo, eli tässä on nyt tämmönen aika erikoinen toi kunkkiglitki, johon minä törmäsin sattumalta, kun rupesin seikkailemaan tässä peliympäristössä. Että tässä vaan aluksi lähden väärään suuntaan. Sit ollenkaan jostain syystä tää, mikä toi oli toi, jolla minä otin, niin tätä ääntä, niin se nyt sinänsä niin haittaa. Mutta kartasta näkee, että siinä ei Rauniokaupungissa kaikki kunnossa, ja kun sit mennään kattelen sitä tässä, niin tässä sen näkee, että niin karuista kuin enemmän tai vähemmän historiataloista on aika paljon lähtenyt taivaan tuulee ihan niin kuin jättiläisveitsellä tai valosapelilla halkastuna. Siinä kelluu kuollut puuni veren päällä, eli käytännössä sitä puuta ei pitele mikään pystyssä kaiken logiikan mukaan. Tai en tiedä, no verenpintahan miten se nyt on. Mut se on glitchaantunut puu. Siinä on lähtenyt kerrostasta niin paljon, että vaan pieni osa, ja sitten noi ulkoraput on siinä jäljellä. Kaikki muu on jäänyt tuohon vesialueen biomi alle, ja siinä katu päättyy veteen. Täällä tää sama ilmiö jatkuu siinä. Lähtenyt Rauniotalosta osia, ja tässä taas kauilla tulvii. Käytännössä vois sen niin ilmasta. Siinä meny taloo. Täällä tää sama jatkuu sitten tosi ihan vege. Tuossa on tommonen saari generoitu viereen. Tosta minä en ollut ihan varma, kun se oli juuri ja juuri tuossa reunamalla. Enkä muista tuon talon kaavaa, miten se on generoitunut ehjänä. No ei se mitään sinänsä, näistä tuossa siis kattelinkin noin pitkään enempiä. Sitten tästä jatkuu, siinä on joku ihme virasto, siitä on lähtenyt julkisivuta mikäli taivaan tuulee, kuten näkyy. Ei ainakaan tuolla puolella näyttänyt julkisivua ole, mistä minä nyt sitä katselen tuossa pelitilassa. Et julkisivu siitä on lähtenyt taivaan tuulee ja korvalko kutittaa. Tässä tää tulee tästä maastoon nyt tässä välissä. Toinen vastaavanlainen rakio. Siinä on kauhean iso jyrkänen generoitunut tuohon. Tässä katu päättyy jyrkänteeseen. Onks siellä mikä kauris vai mikä siinä menee? Toistaaga. On minä sen jostain katsoa, mutta enää muussa joku kaurista vastaava. Hirviläin. Ui hirveetä. Tässä on edelleen sitä. Sanat menee solu. Tossa ei oikein voi mennä. Tietyllä on niinku yks suuntainen minimoskarin kannalta. Tässä minä kävän sen katsomassa, että onko sinne tullut se aerokroppi, ja olihan se sinne. Kahut päättyy tuohon seinämään. Vaihtuu äkisti toiseenkin tuossa. Tässä tää sama ilmiö jatkuu ja jatkuu ja jatkuu. Siinä on toi vesiallas. Tässä sen näkee paremmin päivänvalossa.
Kyllä vyöriliaseellakin näkee jotain, mutta niillä sit kaikki näkyy vihreänä. Niin kun näkyy tästä, kun kattelee tätä eteenpäin, niin tässä tää edelleen on tätä samanlaista. Tämä on generoitunut ihan miten sattuu tähän. Usein tämmöistä tapahtuu juuri silloin, kun me ollaan oltu alueella, johon on ehtinyt generoitua. Sitten siinä on ihan vieressä aluetta, johon ei ole vielä mitään generoitunut. Ja sitten kun versio vaihtuu, niin vaihtuu se seeraukseen muotokin siinä lennossa käytännössä. Ja sit kun on määritelty, että on yhteen sopiva jonkun alemman version kanssa, niin tää on siitä seuraus. Siinä joku tie päättyy tohon. Siinä on taas tota toista seerausta. Niin kun näkyy tosta reunamasta. Ei mikään katu on noin kapea. Tässä sit se on yhden liikenteen väylä. Siinä on joku ihme pornoleffa näytös ollut kai aikana tai mikäli. Tai K18 elokuvateatteri. Mut tossa lukee, että Good Movies. Jota minä katsoin aika pitkään. Onhan tässä tietyssä mielessä tota viljaviinaa ja olutta, että ja savukekki on mahdollista muistaakseni löytää ja sikaari. Että siinä sitten taas tota kunkkivammaa. Tässä kun sukeltaa tänne, niin täytyy sit muistaa tarkkaan tuota happimittaria, joka näkyy prosentteina, se hupenee nopeasti. Eikö on se niin, että puolisen minuuttia aikaa olla veren alla ennen kuin tuo ehtyy täysin, pitäisi mitata. Tässäkin katu päättyy veteen ja Rauniotalosta lähtenyt ihan puolet taivaan tuuliin. Samoin siitä, jonka ohi meni. Noin, tässä on nyt tää kierros tehty ja siinä on katu sortunut veteen. Tästähän se alkoi se kierros juuri tästä kohtaa. Tässä sitten kun katselee tätä, niin kyllä se niin kuin huomaa, että täällä miten tää leikkaus menee. Ja yönäkymä sen paljastaa parhaiten. Yöllä tätä olisi vaikeampi tutkia, kun on pimeetä. Tässä on nyt päiväsaika. Siinä oli muuten parkkihalli äsken. Ja näkemiin.